Noniin, taivaalle lähes. Mikä meininki? Pelottaa aika perkeleesti. Hyvä päivä ja katsotaan sitten kun tullaan alas. Just näin. No ei se mitään, kato mua pelottaa kans. Niin me ollaan vähän niinku samassa veneessä. No niin, hyvä. Joo, Kuljetaan molemmat siellä kun kaksi Raving Rabbitia. Juuri näin. Joo, ei siinä. Kyllä se hyvin menee. Se kuuluu ihan asiaan, että vähän jänskättää. Se on ihan normisetti. Hyvä. Kohta mennä. Huomenpäivä lahjana. Vaimo pistää ensimmäistä hyppäämään lentoon. Aika reilu kerta. Upeat paikamat ja joko mennään? Joo, kohta lähdetään. Hyvä. Joo, käynti ei muuta kuin hyvä hyppy. Oliko siisti? Ihan saatana hienoa. Oi. Se meni oikeastaan ihan helvetin hyvin. No, sanoppa kameralle jotain. Ihan uskomaton fiilis. Ei tää oo todellista. Tää on ihan kuin postikorttia vaan kattoo. Mitä? Postikorttia kattoo. Joo, vähän sen henkistä. Noniin. Saanko? Ootas ihan hetki. Jätä siihen vaan mä laitan. Ja ottaa pian saa seuraa. Noniin. Onneksi olkoon. Se oli hienoa. Se oli kiva hyppy. Sellaista tänään. Oi. Sieltä tulee kato seuraavat alas. Noin ikään. Ja viimeinen. Sano nyt jotain. Ihan uskomatonta. Tää on mahtava fiilis. Eikö se aika kiva? Sitä vaikka selvittiin vielä hengistä. Ilman muuta. Hei,